Ösön E-Rifter L2 on tämän malliston pisin auto, ja sen kyllä huomaa ihan niin siinä tilapuolessa kuin sitten ajo-ominaisuudessa. Vähän pidempi auto on selkeästi vakaampi kuin mitä lyhyempi malli, joka tuossa joku aika sitten ajettiin. Muutenhan auto on täysin samanlainen kuin lyhyempikin, että ei mitään suurempia eroavaisuuksia siinä. Eli ajettavuus on hyvällä tasolla, penkit on pakettiautomaisen kovat ja kaikki on niin kuin ihan ok, mutta ei mitään sen ihmeellisempää. Tällaisen auton se juttu on tietenkin tilat ja ei oikeastaan mikään muu. Tänne mahtuu 7 henkeä kyytiin, eli tämä on vaihtoehtoisesti tavaran kuljetusväline tai sitten ihmisten kuljetusväline. Sen voi sitten jokainen itse aina arvioida, että mitä kulloinkin tarvii. Eli lähtökohtaisesti haetaan sellaista. No, tämä on täys sähköauto. Eli siinä tullaan sitten siihen isompaan juttuun, kun sitä ostopäätöstä tehdään, että kuinka pitkälle pääsee ja miten ja kuinka. Toimintasäde. Nyt puhutaan tällaisesta +/-0. Tässä on koeajon aikana ollut -8 ja sitten on ollut +6 astetta. Mennään tässä näin. Niin kyllä se jää siihen vähän vajaaseen 150 kilometriin toi toimintamatka. Ja se on valitettavaa, että se on näin. Ja lataaminen se 20 sinne 80% näissä keliolosuhteissa, niin on ollut 45 minuutista sinne tuntiin. Mutta kaikki puolin näppärä auto tilojensa puolesta, ei mitenkään niin kuin mukavuuspainotteisuus edellä, mutta ajaa asiansa ja nimenomaan näiden tilojen puolesta. Sähköinen voimalinja toimii hyvin, se on kiva tämänkin kokoisessa autossa vääntöön löytyy ja hyvin jouhea ajaa, mutta valitettavasti niin tuossa letkun päässä joutuu olemaan aika paljon.